Jos halutaan lisätä Dayn vaikka illassa tai yössä tuleva ohjelmat niin, että se tallettuu, niin otetaan vaikka tässä tätä samaa sanaelää. Tuplaklikkaus. Tähän kohtaan lisätään day tallentimeksi ja määritetään ajankohta, jolloin se loppuu. Tämän katsoin, että se kestää noin 25 minuuttia, niin se loppuu 25.15. Tuohon voi pistää pari sekuntia ylimääräistä, että varmasti se loppu kerkeä tulemaan kunnolla. Special-välilehdelle annetaan se päivämäärä, milloin se on tullut ulos. Koska kyseessä on sanaelää, niin tämä on tullut itse asiassa ensimmäisen kerran 27.8. Ja tässä kyseessä on vain sen uusinta. Tämä sen takia, että nyt Day Plussaan tulee lähetyspäivämääräksi tuo 27. päivä, eikä tuo ensi perjantain yö. Sitten mennään mediavälilehdelle. Ensimmäinen, mitä pitää tehdä, on ruksata tuo Use Target Media. Se antaa mahdollisuuden muokata näitä. Sitten sarjalle annetaan nimi, mihin tämä sarja kuuluu. Jos tähän kohtaan lisää uuden sarjan, pitää muistaa painaa Enteriä. Koska tämä on nyt tämmöinen esimerkkitapaus, annan tälle vain esimerkiksi, että tämä nimi on sanasta mittaa. Tässä kohtaa on hyvä tarkistaa, että tässä lukee Radio Day eikä mikään muu kanava. Sitten Classes-kohdasta rullataan alas Daylaan ja sitten valitaan se ohjelmakokonaisuus, mihin tämä kuuluu. Tämä kuuluu esimerkiksi iltaa ja voi pistää vaikka teologiaa ja tietoa. Tässä on hyvä huomioida se, että jos sarjan yksikin jakso on ruksattu vaikka Day 25 vuotta toivoa, se näyttää koko sarjan siinä. Eli tämän suhteen kannattaa olla vähän skarppina, ettei vahingossa ruksale väärin. Niitä voi kyllä helposti korjata jälkeenpäin. Sitten pistetään From-kenttä. Tämä ehdottaa nyt tätä päivää, tai tätä äänitysajankohtapäivää, mutta tämän tulee aina olla tulevaisuudessa siitä, kun tämä tulee ulos. Koska tämä on perjantai-lauantai välisellä yönä oleva ohjelma, eli tämä tulee ulos siis 2.9., niin tämä pitää olla 2.9. ja tämä loppuu 2.30 suunnilleen, niin tuossa kohdassa ajan suosittelisin pistämään vaikka 3.15, että siinä on jonkin verran puskuria siihen. Jos tämä aika jää liian lyhyeksi, saattaa tehdä sen, että se pätkäsee sen kesken, jolloin se koko juttu pitää tehdä uudelleen. Sitten mennään Static-välilehdelle. Täältä määritellään sarjalle kuva, jokaisella on se oma kuvansa. Otetaan täältä nyt vaikka MP tuohon kuvaksi. Tähän kohtaan tulee jaksokohtainen kuvaus, joka joissakin tapauksissa saattaa olla hyvinkin vaan niin kuin yleisluontoinen kuvaus, tai jos halutaan pistää erityisen tarkkaan, että tässä jaksossa puhutaan tästä asiasta vieraana tämä. Ja title-kenttään pistetään sen jakson, usein kannattaa pistää esimerkiksi vieras, ja kannattaa painottaa niitä ensimmäisiä paria sanaa, sillä ne ovat ne sanat, mitkä näkyvät kaikkein helpoiten loppukäyttäjälle ja kuuntelijalle, niin kannattaa pistää vaikka piispa Irja Askola ja sitten vasta myöhemmin muita kuvaajia ja muita. Näin yksinkertaisesti tämä on. Nyt painan kanselia tässä esimerkkitapauksessa.